Hei vaan minunkin puolestani ja vähän tällainen tautologiseksi menee tässä alussa, mutta heti sanon, että mahtavaa, että tämä meidän seminaari kiinnostaa näin runsaslukuisesti ihmisiä. En tiedä, paukkuuko jo vähän jotkut ennätyksetkin, kun on yli 300 ilmoittautunutta, mutta se on aika mieletöntä. Mutta joo, mä puhun tässä seuraavaksi noin 10 minuuttia aika lyhyesti tästä tietoarkistosta, keitä me ollaan ja lähinnä mitä me tehdään. Ja me ollaan siis tutkimuksen ja opetuksen valtakunnallinen palveluinfrastruktuuri, että vaikka me toimitaan täällä Tampereen yliopiston suojassa, niin kuin varmaan aika moni tamperelainen tietää, niin me palvellaan kuitenkin kansallisesti kaikkia suomalaisia tutkijoita sekä myös kansainvälisiä tutkijoita näissä tutkimusaineistoihin liittyvissä asioissa. Ja me ollaan tosissaan erillinen yksikkö Tampereen yliopistossa, kuten jo sanoin. Ja me ollaan aika pitkäikäinen, meillä on parin vuoden kuluttua tulossa hurjat 20-vuotisbileet, koska me ollaan aloitettu toiminta jo vuoden 1990 alussa. Ja meidät on perustettu alun perin Suomen Akatemian aloitteesta, ja tällä hetkellä meidän perusrahoitus tulee tuolta Tampereen yliopiston kautta, mutta OKM on siellä käsittääkseni se alkuperäislähde tälle rahalle. Ja sitä ei voi koskaan korostaa liikaa, että kaikki nämä meidän palvelut, meidän aineistoihin liittyvät palvelut, aineistojen arkistointi, jatkokäyttö, tietopalvelu on maksuttomia, eli me ei peritä mitään maksuja mistään. Oho, näin. Oliko tässä nyt joku? Noin. Ja lyhyesti mainitsen tästä meidän sertifikaatista, tai se ei ole siis meidän sertifikaatti, vaan se on meille myönnetty DSA-sertifikaatti, eli Data Seal of Approval. En puhu siitä sen kummemmin, vaan lähinnä haluan korostaa sillä sitä, että tämä sertifikaatti myönnetään tällaisille tahoille, jotka säilyttää ja luovuttaa aineistoja jatkokäyttöön tietoturvallisesti. Eli se sertifikaatti on siis eräällä tapaa laadun tae, että jos te haluatte löytää tutkimusaineistojen sähköisen arkiston, niin se, että meillä on tämä sertifikaatti, kertoo jo aika paljon siitä, että me ollaan tämmöinen hyvin niin kuin luotettava taho. Ja Suomessa toinen arkisto, tai jolle tai tutkimusaineistojen käsittelevä arkisto, jolle tämä DSA-sertifikaatti on myönnetty, on Kielipankki, joka sitten ottaa vastaan kieliaineistoja. Ja sitten lyhyesti näistä meidän perustehtävistä, eli me hankimme aktiivisesti tutkimusaineistoja arkistoitavaksi ja nimenomaan sähköisessä muodossa olevia tutkimusaineistoja. Ja me otetaan vastaan sekä laadullisia ja määrällisiä sähköisiä aineistoja, eli kvalitatiivisia ja kvantitatiivisia aineistoja. Ja sitten tuossa on laitettu jonkun verran noita esimerkkejä, että mitä on meidän tyypilliset aineistot. Eli meillä on erilaisia havaintomatriiseja, sitten haastatteluaineistoja, erilaisia kyselyaineistoja ja kirjoitusaineistoja. Sitten otetaan myös valokuvia, sitten tutkijoiden digikuvaamia analogisia arkistoaineistoja. Eli jos tutkija on käynyt jossakin arkistossa ja hän on kuvannut sitä paperiaineistoa, ja se toimii hänen aineistossaan pohja-aineistona, niin meille voi arkistoida semmoista. Ja sitten otamme vastaan myös tutkimuksessa analysoituja lehtiartikkeleita, kuvia ja sarjakuvia. Eli ihan kuitenkin kohtalaisen monipuolista aineistoa. Sitten me tietysti säilytetään näitä aineistoja, eli pyrimme suojaamaan tämän aineistojen niin kuin turvallisen pitkäaikaissäilyttämisen, että ne olisivat mahdollisimman pitkään hyödynnettävissä ja jatkokäytettävissä ja pysyisi hyvässä kunnossa. Ja sen vuoksi me myös huolletaan aktiivisesti näitä meidän aineistoja. Eli niitä ei sitten, kun aineisto meille tulee, niin niitä ei todellakaan sitten dumpata minnekään niin kuin nurkkaan, vaan me pyrimme aktiivisesti sitten kuitenkin huoltamaan näitä meidän aineistoja. Sitten meillä tietysti aineistot on aktiivikäytössä, eli me toimitetaan niitä jatkokäyttöön ja ylipäätään pyritään edistämään näiden aineistojen jatkokäyttöä. Metsä on myös laajasti tietopalvelua. Meihin voi rohkeasti ottaa yhteyttä kaikenlaisilla aineistoihin liittyvillä kysymyksillä. Ja sitten yleisesti niin kun pyrimme kaikin tavoin edistämään aineiston keruun ja jatkokäytön hyviä käytäntöjä. Sitten meidän yksi varmaan tärkeimmistä
palveluista on tämä aineistoportaali Aila, joiden kanssa kautta näitä tutkimusaineistoja on mahdollista ladata. En tästäkään nyt sen kummemmin sitten niin kuin ala kertoa yksityiskohtaisesti, että kuinka voitte ladata aineistoja Ailasta, koska te voitte tutustua siihen ihan niin kuin itsekin halutessanne. Ja täällä varmasti on ihmisiä, jotka ehkä ovatkin käyttäneet näitä aineistoja. Mutta se on kuitenkin hyvin yksinkertaista, että käytännössä kirjaudutaan oman yliopiston peruspalvelutunnuksilla noihin tuonne Ailaan, ja sitten aineistot voi ladata sieltä hyvinkin nopeasti. Et siinä ei tarvitse viikkotolkulla odotella sit sitä, että nämä aineistot tulee kotiin, vaan ne saa suoraan omalle kotikoneelle hyvin näppärästi. Ja meillä yleensä nämä aineistot toimitetaan jatkokäyttöön niin kuin seuraavin ehdoin niin sanotusti. Et meillä on 4 aineistokategoriaa, että osa meidän aineistossa on kaikkien vapaasti käytettävissä. Ja se on tosissaan ihan niin kuin avointa dataa kaikille käytännössä. Sitten meillä on sellaisia aineistoja, jotka on tutkimukseen, opiskeluun ja opetukseen, ja nämä on näille rekisteröityneille asiakkaille. Ja aika paljon menee aineistoja esimerkiksi nimenomaan opiskeluun. Et opiskelijat lataa paljon meidän aineistoja. Sitten meillä on tämä tutkimuskäyttökategoria, eli aineistot on vain tutkimuskäyttöön, ja meille tutkimuskäytöksi määritellään pro-gradutyöt ja siitä ylemmät työt. Ja sitten meillä on tuo 4. kategoria, D-kategoria, joka on tiukin kategoria, eli se on vain luovuttajan luvalla. Eli silloin luovuttaja tai aineiston luovuttaja on määritellyt jotakin ehtoja tälle aineistolle, ja sitten ne, jotka haluaa tämän aineiston, niin joutuu sitten niin pyytämään lupaa sen aineiston käyttöön. Ja olen kikkaillut tähän tällaisen mahtavan piirakkakuvion yhteen toiseen esitykseen, mutta se vähän ehkä niin kuin havainnollistaa, että minkälaisiin tarkoituksiin näitä meidän aineistoja eniten menee. Eli ehdottomasti suurin osa menee erilaisiin niin kuin opiskeluun, harjoitustöihin, esseihin ja muihin opiskeluihin. Ja sitten myös tutkimukseen menee ihan niin kuin kohtalaisesti, ja jonkin verran menee sitten opetukseen. Sitten tuossa on tuo yksi tuommoinen nollakategoria, joka on lisensiaatin tutkimukset. Niihin ei enää aineistoja juurikaan ladata, koska lisensiaatin tutkimuksia ei niin kuin tehdä. Mutta tässä nyt vähän niin kuin hahmottuu se, että opiskelijat on tällä hetkellä ehkä tämä meidän tärkein käyttäjäryhmä. Ja sitten hyvin lyhyesti vielä on koottu tuohon näitä muita meidän palveluita, mitä meiltä löytyy. Eli meillä on aika merkittävä resurssi, tämä aineistonhallinnan käsikirja, joka ohjeistaa hyvin aineistonhallintakäytäntöihin. Se kannattaa katsoa aina, jos on tutkimusta suunnittelemassa ja tekemässä. Sitten meiltä löytyy myös tähän menetelmäopetuspuoleen infoa. Meillä on menetelmäopetuksen tietovaranto, eli MOTVI, niin kuin me kutsutaan sitä, ja siellä on sekä laadulliseen että määrälliseen tutkimukseen sitten tätä menetelmällistä opetuspuolta ja tietoa. Sitten tämä vaalitutkimus ja politiikan tutkimus on meillä kanssa ollut aina semmoisessa merkittävässä roolissa, ja meillä on esimerkiksi tuo Suomen vaalitutkimusportaali ja sitten Pohtiva poliittisten ohjelmien tietovaranto, joka taas on enemmän sitten tätä puolueiden poliittisia ohjelmia ja sitten ylipäätään niin kuin suomalaisiin vaaleihin liittyvää niin kuin tämmöistä tietovarantoa. Sitten meillä on tuotettu myös tämmöinen tietomilli-palvelu, joka on taas enemmän sitten suunnattu koululaisille, opiskelijoille ja suurelle yleisölle. Tämmöinen kyselyportaali, vai miksi tätä nyt voisikaan kutsua. Siinä voi verrata omia mielipiteitään esimerkiksi näihin suuriin kyselymielipiteisiin. Ja sitten meillä on tulossa tämmöinen kuin Penna, joka on kirjoitusaineistojen keräystyökalu. Siitä mä en valitettavasti osaa vielä sanoa, että koska tämä olisi käytössä, olisiko ehkä syksyllä mahdollisesti, mutta että tulossa on. Ja sitten tietysti meidän sivujen kautta on mahdollista päästä käsiksi laajemmin kansainvälisiin aineistoihin sekä kansallisiin ja kansainvälisiin aineistoluetteloihin. Ja vielä loppuun mainitsen, että tietopalvelu on myös sit semmoinen meidän palvelu, joka on hyvin merkittävässä asemassa
ja meillä vastaa ihmiset näihin tietopalvelukysymyksiin.